Parasta tässä asunnossa on se, että tää tuntuu kodilta. Mä etsin tältä alueelta vähän vanhempaa asuntoa, jonka mä ajattelin, että mä olisin remontoinut. Mutta sitten mun mielestä tää asunto oli just sen takia hyvä, koska tää oli uusi ja mä tiesin, että mun ei tarvitse tehdä tähän mitään hermoa raastavaa remonttia. Ja että mä voin valita tähän esimerkiksi keittiöön just sellaiset pinnat kuin mitä mä haluan tai semmoset lattiat kuin mä haluan.